Tervehdys täältä enkelikellosta. Lähdetään katsoa meille viestit ja energiat tähän hetkeen ja sitä varten mulla on täällä 3 orakkelikorttipakkaa. Ensimmäinen korttipakka on intuitiokortit, Sanni Nevalaisen ja Katja Frangen tekemät. Ja sitten mulla on täällä Cheryl Richardsonin Self-Care Wisdom Cards, eli tämmöiset hyvinvointikortit. Ja sitten on vielä Deborah Blakein Everyday Witch orakkelikorttipakka. Eli lähdetään katsomaan, mitä viestejä ja energioita meille tähän hetkeen nousee näistä orakkelikorteista, mitä enkelit, valomaailman auttajat, mestarit ja oppaat haluaa meille viestiksi tuoda tähän hetkeen. Ja aloitetaan näistä Everyday Witch korttipakan korteista ja mä siirrän siksi aikaa nämä 2 muuta orakkelipakkaa tänne sivuun odottamaan. Ja muista tosiaan, että nämä viestit ja energiat, joita täältä korteista nousee, on hyvin yleisiä. Eli ota tästä se osa, joka sun sydämessä resonoi ja jätä sitten loput. Mä kutsun enkelit, valomaailman auttajat, mestarit ja oppaat paikalle. Ja mä pyydän saada olla korkeimman rakkauden ja valon kanavana tänään sulle siellä ruudun toisella puolella korkeimmaksi parhaaksi. Tulipas meille aika ihana aloituskortti tähän heti, tämmönen kuin Accept Love, eli hyväksy rakkaus. Rakkaushan voi olla ihan minkälaista rakkautta, se voi olla romanttista rakkautta tai lähimmäisen rakkautta, mutta joka tapauksessa täältä pomppaa nyt hyvin voimakkaasti tämmöiset rakkaudelliset tunteet joko jotakin henkilöä kohtaan tai sitten tunteet ihan sua itseäsi kohtaan, eli semmoinen oman hyvinvoinnin tukeminen ja itsensä rakastaminen ja sitä kautta sitten avautuminen myös maailmalle. Ja mä katsoin tarkkaan, täällä on täällä noidalla täällä kortissa kissa ja täällä on tämmönen sydänrasia, jossa taitaa olla jotain ehkä suklaakonvehteja tai jotakin sellaista ja näyttäisi vähän siltä, kun tämä kissa sieltä täydestä rasiasta olisi jotakin konvehtia poimimassa, niin jotenkin tästä symbolista nousee nyt mulle semmoinen viesti siitä, että tätä rakkauden energiaa on nyt tässä hetkessä ilmassa todella paljon. Ja jotenkin se, että on olemassa semmoinen sanonta kuin elämä on suklaarasia, et koskaan tiedä mitä sieltä saat. Taitaa olla aika tuttu lausahdus myös eräästä elokuvasta, jonka nimeä en nyt tässä mainitse, mutta jotenkin se, että elämä on yllätyksellisyyttä täynnä, että jos sä vaan avaat sun sydämen, niin sä voit kohdata siinä sun arjessa niitä rakkaudellisia asioita, kohdentuu ne sitten jotakin tiettyä henkilöä kohtaan tai sitten itseäsi, mutta jotenkin se, että elämä on mahdollisuuksia täynnä, sä oot kaiken rakkauden arvoinen, rakastamisen arvoinen, eli ota vastaan, että varmasti sun ympärillä on sellaisia hyviä tyyppejä, hyviä ihmisiä, kavereita, ystäviä, ehkä niitä romantiikan kohteita. Ja tämä on semmoinen kannustava viesti siihen, että usko itseesi ja usko siihen, että sä oot rakastettava ja tartu niihin tilaisuuksiin. Eli sulle tarjoutuu tässä ehkä lähiaikoina joitakin sellaisia mahdollisuuksia nimenomaan liittyen tähän romanttiseen rakkauteen. Siinä meidän viimekertaisessa tulkinnassa näkyy selvästi se, että se muutos, jonka sä oot nyt käynyt tässä läpi tai käymässä parhaillaan läpi, tuo sun elämään uusia ihmisiä ja ihmissuhteita. Eli nyt näyttäisi siltä, että mikäli sulla on siellä nyt jotakin
sellaisia uusia ihmisiä ja ihmissuhteita tullut sun elämään, joista saattaa sitten se ystävyys ehkä kehkeytyä joksikin vakavammaksikin, niin siihen on nyt ihan sitten täys mahdollisuus tässä lähiaikoina, lähitulevaisuudessa, kunhan vaan muistat rakastaa ensin itseäsi, niin sitten myös muut voivat sua rakastaa yhtä lailla. Mutta hyvin semmosia romanttisia energioita, rakkaudellisia energioita täältä nyt lähti meille heti nousemaan. Katsotaan, mitä muuta enkelit ja valomaailman auttajat ja mestarit ja oppaat haluaa meille näiden oraakkelikorttien kautta viestiä tässä hetkessä. Saisinko viestit ja energiat tähän hetkeen? Kiitos. Mulla on sellainen tunne, että sieltä ehkä kohta saattaa pompata taas meille kortti ihan yllättäen. Ja musta näyttää, että tuo oli tuolta tulossa melko vauhdikkaastikin. Follow your dreams. Kyllä, eli tämä jotenkin tukee nyt sitä, tai etenkin tukee nyt sitä, mitä viimeksi puhuttiin siitä eteenpäin menemisestä ja sen oman sydämen äänen kuuntelemisesta ja sen mukaan toimimisesta. Eli follow your dreams, seuraa sun unelmia, niitä sun toiveita, mitä sä haluat sun elämässä, ja tartut tuumasta toimeen. Eli kun sä tartut rohkeasti niihin sun unelmia, lähdet toteuttaa niitä tavalla tai toisella, vaikka ihan pieninkin askelin, niin ehkäpä sieltä sitten lähtee myöskin kehkeytymään niitä, ehkäpä jopa niitä romanttisia suhteita. No sitten lähdetään katsomaan, että vieläkö meille täältä Everyday Witch orakkelikorttipakasta nousis lisää viestejä tähän hetkeen. Saisinko viestit ja energiat? Kiitos. Ja sieltä meille tuli taas aika vauhdikkaasti, hyvin vauhdikaskin kortti. Joy and delight, eli tämmöinen niin kuin ilo ja nautinto. Eli nyt näyttää vahvasti siltä, että oot manifestoinut sun elämään tosiaan sen muutoksen. Se muutos on tuonut sulle niitä uusia ihmissuhteita siihen sun elämään ja sä oot uskaltanut lähteä niitä sun unelmia viemään eteenpäin ja kuuntelee sitä sun sydämen ääntä ja se on johtamassa sua tähän tilanteeseen, eli siihen ihanaan iloon, valoon, keveyden tunteeseen siitä, että se raskas energia on päästetty irti, tai siitä raskaan energian taakasta on päästetty irti, ja sulla on lupa nauttia elämästä, nauttia niistä sun sydämen äänestä ja niistä sun sydämen toiveista, ja lähtee niitä kohti ihan rohkeasti. Eli täällä on tämmöistä leikkisyyttä. Tää voi viitata johonkin, että jos olet aloittanut vaikka uuden harrastuksen, niin pitääkö se sisällään tämmöistä leikkimielisyyttä, ehkä yhteisöllisyyttä, kun täällä on näitä eläimiä ympärillä. Ja hyvin semmoista positiivista ilon ja valon energiaa nousee tästä kortista. Otetaan sitten, laitetaan nuo kortit tuohon yläriviin meille ja nostetaan sitten seuraavaksi täältä intuitiokorttipakasta meille viestiä näiden Everyday Witch orakkelikorttipakan korttien tueksi. Saisinko viestit ja energiat tähän hetkeen? Kiitos. Sieltä meille pomppas kortti, valintojen virrat. Ja jos katsoit sen viimekertaisen videojulkaisun, niin siinähän se noita sellaisella puisella lautalla matkasi myötävirtaa pitkin. Ja täällä tämä valintojen virrat nyt nousee sitten meille uudestaan tähän pöytään. On valinnan aika. Seisot risteyksessä, josta lähtevät valintojen virrat johdattavat eri suuntiin.
Raskainta on jäädä paikoilleen ja olla tekemättä mitään. Olet valmis valitsemaan ja toimimaan omaksi parhaaksesi. Valitse se polku, joka vie lähemmäksi korkeinta tarkoitustasi. Tunnistat sen rauhasta, ilosta ja rakkaudesta. Voit kysyä itseltäsi, mitä rakkaus valitsisi. Eli hyvin vahvasti nyt täältä tulee sulle sellaista viestiä, että kuuntele sitä sun sydämen ääntä, kun teet niitä valintoja. Tai sitten toi voi viitata siihen, että jos oot jo niitä valintoja tehnyt ja siellä muutoksen tehnyt jo, niin vahvistusta siihen, että sä oot tehnyt ne valinnat sieltä sun niin puhtaasta rakkaudesta käsin. Mitäs muuta meille tästä pakasta halutaan viestiksi tuoda tähän hetkeen? Saisinko viestit ja energiat? Kiitos. Sieltä meille kääntyi kortti ja täällä lukee mielikuvituksen siivin. Anna mielikuvituksesi lentää ja luo elämästäsi parasta mahdollista. Mielikuvitus on rajatonta sielun leikkiä, jossa saat sekoittaa värit tahtomallasi tavalla. Mielikuvituksen siivin voit lentää ajan ja paikan tuolle puolen, olla iätön ja ajaton. Kohta huomaat, että se, mitä kerran kuvittelit, onkin tullut todeksi. Eli hyvin vahva manifestaation kortti, metamorfoosin kortti, transformaation kortti, eli siis muutoksen kortti täältä nousi ja se omien toiveiden, unelmien seuraaminen ja niiden mukaan sitten toimiminen. No sitten nostetaan täältä vielä näistä hyvinvointikorteista meille viestiä. Saisinko viestit ja energiat tähän hetkeen? Kiitos. Katsotaan mitä viestiä ja energiaa meille meidän hyvinvoinnin tueksi nyt sitten tuodaan tähän hetkeen. Ja sieltä meille pomppas tähtikortti, shine eli loistokortti tai loisteen kortti, mikä täällä oikeastaan täällä aurinkokortissa tuli jo aikaisemmin. Eli tämmönen valo, se voi olla tähti. Täällähän meillä oli näitä tähtiä täällä kortissa yhtä lailla. Eli tulee myös tähän korttiin sitten meille tukea. Ja kurkataan mitä täällä kortin takana meille sanotaan. Don't dim your light, eli älä sumenna tai hämärrä sitä sun sisäistä valoasi. The world needs your unique talents and gifts. Shine brightly. Eli maailma tarvitsee sun uniikkeja, yksilöllisiä taitoja ja sun lahjoja, sun lahjakkuutta, joten uskalla loistaa sitä sun kirkkainta valoa. Eli tää voi nyt viitata siihen, että jos sulla on nyt vaikka siellä joku uusi ihmissuhde tai uusi elämäntilanne vaikka työelämässä, opiskeluissa, harrastuksissa, niin anna palaa. älä himmennä itseäsi, vaan näytä se sun sisäinen valo ulospäin. Se energia välittyy myös muille, kun sä annat sen sun sisäisen valon loistaa sitä kirkkauttaan. Ja tuliskohan täältä meille vielä toinen kortti tähän loppuviimeksi. Saataisiko me toi vielä näkymään jotenkin niin, että tuo shine olisi tossa. Kortit on vähän vinksi ja vonksi, mutta noin me saatiin se siihen. Ja saisinko vielä yhden kortin tähän hetkeen? Kiitos. Katsotaan sieltä. Meinas pompata onnellisuuskortti, mutta se ei ihan sieltä tullut, niin enpäs uskaltanut sitä napata, vaan katsotaan, että tulisiko täältä meille sitten ihan hyppäämällä kortti. No tuo hyppäs kyllä.
Kyllä, eli ehkä keskittyminen sen oman unelman toteuttamiseen. Täällä lukee My Absolute Yes List, eli mitä sä haluat sun elämästä, mitä sä haluat tehdä, mitä sä haluat toteuttaa. Sä voit tehdä vaikka ihan siitä listaa. Eli vain itseäsi varten, mikä tekee sut onnelliseksi, mikä tekee sut iloiseksi. If you focus on what you don't want, there's a good chance you might get it. Eli jos sä keskityt vaan siihen negatiiviseen ajatteluun, niihin mataliin energioihin ja siihen, että mitä sä et elämäästä halua, niin usein tämä universumi saattaa keikauttaa meidän maailmaa sillä tavalla, että se myös tuo sulle sitten sitä, mitä sä et tahdo. Eli positiivinen kasvattaa positiivista ja negatiivinen energia kasvattaa myöskin negatiivista. Eli täällä viimeisessä lauseessa sanotaankin, että focus on what you do want instead. Eli keskity sen sijaan siihen, että mitä sä elämästäsi haluat, mitä sä haluat saavuttaa, mitkä on ne sun sydämen toiveet, mikä tekee sut iloiseksi, onnelliseksi ja mikä tuo sitä rakkaudellista energiaa siihen sun elämään tällä hetkellä. Mutta tällaiset energiat, viestit ja energiat nousi meille tähän hetkeen. Ja ei muuta kuin nähdään sitten seuraavalla kerralla enkeliviestien ja energioiden merkeissä. Hei hei!